No niin, tervetuloa. Sydämellisesti tervetuloa meille kaikille ja tervetuloa Jokke ja ryhmä. Jokke varmaan esittelee sitten tuota myöhemmin. Mikä ennen pojan tuossa omaa nimensä sanoi itsekin. No jos me luotetaan siihen tällä kertaa. Joo. Aloitellaan tässä tuota, minä lyhyesti aloitan kokouksen ja luovutan sitten teille, saatte tuoda mitä teillä on sydämellä. Saatte vetää ne pitkään, kun on vielä. Joo, tätä. Psalmissa 148 luvuissa 1-6 siellä sanotaan näin. Eli 148 ja jakee 1-6. Halleluja! Ylistäkää Herraa taivaista, ylistäkää häntä korkeuksissa. Ylistäkää häntä, hänen enkelinsä, ylistäkää häntä, hänen sotajoukkonsa. Ylistäkää häntä, aurinko ja kuu, ylistäkää häntä, kaikki kirkkaat tähdet. Ylistäkää häntä, te taivasten taivaat, te veden taivasten päällä. Ylistäkää ne, Herran nimeä, sillä hän käski ja ne tulivat luoduiksi. Ja hän asetti ne olemaan aina ja iänkaikkisesti. Hän antoi niille lain, josta ne eivät poikkea. Eli ylistetään Jumalaa. Hän on luonut kaiken taivaan ja maan. Ylistäkää Herraa taivas ja maa. Niin kuin tässä sanottiin, että jakeessa 6 hän on asettanut ne olemaan aina ja iänkaikkisesti. Eli Jumala on asettanut meidänkin elämisellemme rajat. Hän on asettanut kaikki nämä taivaat ja maat. Hän on antanut niille käskyn olla juuri sitä, mitä ne ovat. Ja ne on semmoisia järkähtämättömiä asioita, jotka Jumala on luonut. Hän on asettanut rajat. Samalla tavalla, kun me eletään tätä aikaa, milloin täytyy käyttää maskeja ja meillä on ympärillä asioita, uhkia, tämä koronavirus, mistä paljon puhutaan, niin nämä on kaikki Jumalan sallimuksen, Jumalan kontrolli alla olevia asioita. Ja meidän ei tarvitse pelätä niitä. Me saamme olla Jumalan turvassa ja me saamme ylistää Jumalan kaikki valtiutta, suuruutta, jolla hän pitää meistä huolen. Vielä psalmi 150. Ylistäkää Jumalaa. Halleluja, ylistäkää Jumalaa hänen pyhäköissään. Ylistäkää häntä hänen väkevyytensä taivaan vahvuuksissa. Ylistäkää häntä hänen voimallisia tekojansa. Ylistäkää häntä, sillä hänen herrautensa on suuri. Ylistäkää häntä pasunan pauhulla, ylistäkää häntä harpuilla ja kanteleilla. Ylistäkää häntä vaskerummuilla ja karkeloilla, ylistäkää häntä kielisoittimilla ja huiluilla. Ylistäkää häntä helisivillä kympaaleilla, ylistäkää häntä kumisivilla kympaaleilla. Kaikki, jossa henki on, ylistäkää Herraa. Halleluja. Aamen. Jumalan rauha. Päivää sulle, Jumala Herra Jeesus taivas. Minä tulin vähän liian myöhään, mutta minulla on pitkä matka kävellyt tuolla. Eikö minä tulla puhuttuna sinne? Et suinkaan ole myöhässä. Aina. Se oli tullessa puhetta siitä, että niin Jumalalla on aikaa. Hänellä ei ole kello. On varmaan tässä päällä. On tota. Sen verran vatsakas, mutta täytyy olla niin lähellä. Mutta tuota, niin minä olen Sakari Lepojärvi ja Tuomon kanssa ollaan Joken lämpäribändi. Ja tuota, niin minulla on annettu pari minuuttia aikaa. Kaartaa. Itse olen pannut aikaa. Mutta runsaasti asukoon teissä Jumalan sana. Loistavaa. Tarkoitus, mä kerron tässä kevyesti vähän itsestä omasta kokemuksesta ja sitten tää muutamia Raamatun kohteita, siis kohtia siihen, jotka sopii siihen tuota niin. Olen itse tuota niin helluntalainen. Perheistä lähtöisin täällä 60-luvulla tällä Kemijärvellä käytiin Raamattu-leirillä ja se oli
kiva lähteä Raamatun leirille, sillä pystyi lintsaamaan heinätystä kotona. Ei siinä sijaakaan muuta motiivia ollut, sitä täytyy tunnustaa. Ja tuota, niin myöhemminkin täälläkin merellä on käynyt, mutta en niinkään hengellisissä asioissa, vaan maallisissa ja lihallisissa asioissa. Mutta se olkoon omana asiana sitten. Ne on kaikki anteeksi saatu. Kristus teissä ja Kristus minussa ja me Kristuksessa. Näin me mennään eteenpäin. Jumalalla on meille jokaiselle oma pelastussuunnitelmassa, Jumalan suuri salaisuus. Ja niin se minunkin kohdalla toteutui eräänä päivänä sitten. Vaikka semmoinen jännä sattuma töissä oli. Ja sinne tuli sitten yksi meidän tuttu mies ja sen jälkeen kun asiat oli saatu hoidettua, niin hän kysyi, että mitä jos rukoiltaisiin? Mä sanoin, että rukoillaan vaan, että ihan senhän minä olen uskovaisen perheen poika ja oli ikäni ollut käynyt seurakunnassa ja erilaisissa seurakunnan tilaisuuksissa. Meillä oli kotona myös näitä kesälainoja. Pihalla Keminmaassa oli iso valkoinen teltta, jossa pidettiin näitä seuroja ja Raamatun iltoja. Niin me rukoiltiin siinä sitten ja silloin jotakin tapahtui. Kyllä. Kiitos siitä Jumalalle. Mennään. Meillähän on jokaisella semmoinen sisäänrakennettu, luoja rakentaa sisään kaipaus meidän luojamme kohtaan. Se on jo ihan, mennään sitten tuonne niin sanottu alkuasukkaiden pariin tai sitten niin sanottu sivistyneiden pari, jotka pitää itseään sivistyneen. Onko ne sitten yhtään sivistyneempiä kuin nämä alkuasukkaat, menee ja tiedä. Niin, tämä on sisäänrakennettu mekanismi. Ja sehän aiheuttaa sitten kaiken maailman hullutuksia. Mehän lähdemme, kun emme tunne, jos emme tunne Raamattua ja siinä vaiheessa varmaan ennen kuin oppia tulee ja ymmärrystä ja armoa tulee ja uskoa Jumalalta, niin ei sitä varmaan kovinkaan moni sitten, vaikka näin sanotaan sanassa, sanotaan, että kaikki tuomitaan, mutta nämä tuomitaan heidän oman tuntonsa mukaan, että silläkin, vaikka ei ole sanassa, mä haluan, että vaikka heillä ei ole tätä Jumalan sanaa, minkä mukaan, mutta oma tunto on rakennettu meille kaikille kuitenkin, joka ohjaa meitä eteenpäin, jotta me eläisimme kuitenkin Jumalan sanan mukaisesti tietämättä siitä. Ja heillekin tullaan tuomitsemaan sen mukaan, miten he ovat asiansa hoitaneet. Mehän rakennetaan kaikkia sitten tommosia, mehän herkästi ihmiset ruvetaan rakentamaan, meillä on omia jumalia, kello, tämä ei ole mikään jumala, tämä on niin halpa kello, jollakin voi olla auto, hieno auto tai joku muu tämmöinen, se sun Volvo ei ole sen arvon, että sitä kannattaa jumalana pitää. Ei ole. Eikä jokenkaan auto, eikä minunkaan auto. No ei, kyllä se on kulkuneuvo. Jollakin voi olla aviopuoliso. Ihastuu johonkin naisen tai miehen, joku ihastuu kumpäin vaan ja siitä tulee hänen epäjumalansa ja näin jopa palvelemaan sitä, mutta yleensä sekin on semmoinen, että se muutamassa vuodessa karisee kyllä se usko siihen jumaluushäipyysiin. Ja Jesaja 44 ja 9, täältä ammataan tästä, Jumalan kuvien tekijät ovat turhia kaikki, tyyni, eivätkä nuo heidän rakkaansa mitään auta. Niiden todistajat eivät näe, eivätkä tiedä mitään, ja niihin ne joutuvat häpeään. Kaikkia tämmöisiä me rakennetaan näitä, mielessämme näitä, me haetaan sitä uskonnollisuutta, joka ei vie meitä taivaaseen, eikä vie ihan kaikkisuuteen. Minäkin olen ollut kirkkovaltuutettuna ja kirkkoneuvostossa 3 kautta. Olen kirkkoväärti, avustanut liturgia Jumalan palveluksessa ja olenpa vielä suorittanut melkein korkeimmin pistein tai melkein korkeimman arvosanan
kammurin uran. Ei nekään auta. Ei niitä. Emme saa niillä sitä taivaspaikkaa, ihan kaikki suhte, mitä Jeesus tarjoaa. Ei sitä ole. Ei sitä ole. No näin. Nuorena meinä oli lentämässä taksia tuolla Utsjoella ja tulin niin lappalaispariskunta kyytiin ja oli koirakin mukana. Ja aivan uskomattoman hieno ilma lennettiin, jos sitten jo vähän se kilometrissä ja kohta päälle. Hiljainen hetki siinä oli oikein. Mutta hiljainenkin hetki voi tulla vielä hiljaisemmaksi. Mä sanoin, että niin, uskomattoman kaunista täällä Jumalan selän takana. Mamma, joka istui siellä mun takana sitten. Tämä on lentäjäpoika käynyt aika korkealla, kun tietää, mihin suuntaan se Jumala kattoo. Sitten tuli jäätävä hiljaisuus. Juri Kakarin, tervetuloa, käy peremmäs vaan. Juri Kakarin kiersi maapallon. Puhuttiin silloin, että niin hän oli sanonut ja Suomessakin puhuttiin, että hän ei tavannut Jumalaa siellä. Siellä on mitään Jumalaa. No, me kaikki tiedetään, että hän ei olisi tarvinnut sinne avaruuteen asti lähteä. Hän on täällä nytkin täällä meidän läsnä. Ei tarvitse sen kauempaa etsiä. Sitten tästä otan tästä sama Jesaja 44 tästä pari jaetta 17 siitä eteenpäin. Ja otetaan 16 tuossa, niin se vähän katki ajatus. Kun hän nämä rakentaa näitä epäjumalia, niin tässä on minusta hyvin kerrottu se asia. Tästä, kun niitä tehdään puista ja muista tämmöistä. Ja otetaan jae 15. Se on ihmisillä polttopuuna, hän ottaa sitä lämmitelläkseen, sytyttää uunin ja paistaa leipää, vieläpä veistää siitä Jumalan ja kumartaa sitä, tekee siitä Jumalan kuvan ja lankeaa maahan sen eteen. Puu Jumala. Me palvotaan ja toivotaan, että se parantaisi meitä ja auttaisi meitä eteenpäin. Osan siitä hän polttaa tulessa, toisen osan ääressään. Syö lihaa, paistaa paistin ja tulee ravituksi. Hän myöskin lämmittelee itseään ja sanoo, hyvä minun on lämmin, minä näen valkea. Ja lopusta hän tekee Jumalan, Jumalan kuvan, jonka eteen hän lankeaa maahan, jota hän kumartaa ja rukoilee ja sanoo, pelasta minut, sillä sinä olet minun Jumalani. Tämmöisiä me olemme. Onko se puusta tehty se Jumala vai onko se meidän auto tai mikä se tämmöinen on? Me ollaan tämmöisiä. Me haetaan sitä jotakin sieltä, mikä on vain ja ainoastaan täällä Jumalan sanassa. Jeesus sanoi, että Johannes 14.6. Minä olen tie, totuus ja elämä. Ja Jeesus sanoi, että vain minun kauttani pääsee isän luokse. Ja samoin kuin Johannes 3.16, tämä perinteinen asia, että miten kaikki tämä tehtiin mahdolliseksi. Mä etin sen vielä täältä. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastunut, että hän toi ainokaisen poikansa, että yksikään, joka hänen uskoon hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Mm. Sitä kautta meillä on avattu tämä mahdollisuus. Sillä ei Jumala lähettänyt poikaa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Amen. Se on ainoa keino meille, millä me päästään eteenpäin elämässä. Ei ole meitä. Mielellään aina tehdään ja rakennetaan sitä omaa hyvää siihen sitten. Ja ei se taisi armo eikä usko riittää. Kun mä tajan tulee ottaa semmoisen tavan, vaikka tämä luen Raamattua vähän enemmän. Mä varmistan sillä sen taivaspaikan, iäisyyden paikan. Vaan ei se sillä varmistu. Se on vain se armo ja usko. Ja niin kuin sanotaan, että kun Jeesus sanoi, että minä tulen, minä kolkutan. Ja kun sinä avaat ovesi, minä tulen sinun luokse ja me aterioimme minä sinun kanssasi ja sinä minun kanssa.
totisesti. Ei ole mitään muuta keinoa. Meidän täytyy nöyrtyä, mennä Golgatan ristille. Vain Golgatan veressä voima on. Amen. Pyytää syntimme anteeksi. Kaikki tämä sovitustyö on jo tehty valmiiksi. Meidän täytyy vain nöyrtyä ja pyytää omaa osamme siitä. Sekin on jo anteeksi. On tehty kaikki vain. Kristus on tehnyt sen kaiken jo Golgatan. Mutta miksi? Miksi se on niin vaikea? Me mietitään sitä iäisyyttä, mikä meillä on, mitä kohta me ollaan menossa, mihin me kilvoittelemme, että me pääsemme siihen. On laskettu tai sanotaan, joku on esittänyt, että kuka teistä tietää, kuinka pitkä se ihmisen elämä on verrattuna siihen iäisyyteen. 2 sekuntia. 2 sekuntia meidän tarvitsee pysyä Jeesuksessa kiinni, me pääsemme iäisyyteen. Kun me verrataan sitä elinaikaa iäisyyttä. Niin mitättömästä ajasta on kyse. Ja silti me ei pystytä siihen. Voi voi. Paljon olisi noita kaikkia asioita, jos... Nyt on mennyt jo 15 minuuttia. Kuule, aikakin on Jumala. Kyllä. Mutta me uskotaan Jumalaa. Mutta uskotaanko me Jumalaa, mitä Jumala on puhunut ja kirjoittanut tänne inspiraation mukaan käyttämättä eri kirjoita. Paavali, jokaisessa kirjeessä, mitä Paavali kirjoittaa, kaikissa kirjeissä, siellä on se evankeliumi, on se pääsanoma. Mutta toinen tärkeä asia, mikä tulee siinä, hän varoittaa näistä vääristä profeetoista, vääristä Jeesuksista. Se on tärkeä asia. Tänä päivänä en minä, se, ainakaan meilläkään tuolla monessa paikassa, niin ei näistä enää puhuta. No kuitenkin oli jo silloin erittäin tärkeitä asioita. Ja nyt kun lopun aika lähestyy, me tiedetään että kaikki, jotka ollaan Jeesuksessa Kristuksessa, että niin me lähestymme lopun aikoja. Tämä maailma muuttuu meitä vastaan vihamielisemmäksi ja vihamielisemmäksi. Mutta Jumala on antanut nämä avaimet Jeesuksen. Pelkkää Jumalaa ja Jumalaa kiittämällä ylistämällä. Jos emme nöyrytä mennä Jeesuksen kautta, Jeesuksen armon verellä sisään, ei meillä ole mitään mahdollisuutta. Johannes 17, Jeesuksen ylimmäinen papillinen rukous tämä ja luku, mikä tämä on ainoa kerta, kun Jeesus rukoili ääneen opetuslasten kuulle, niin täällä sanotaan tästä 1 ja 2. Isä, hetki on tullut, kirkasta poikasi, että poikasi kirkastaisi sinut, koska sinä olet antanut hänen valtansa kaiken liha, että hän antaisi iankaikkisen elämän kaikille, jotka sinä olet hänelle antanut. Siis tässä sanotaan, koska sinä olet antanut hänen, eli Jeesuksen valtaan kaiken, että hän antaisi iankaikkisen elämän. Iankaikkinen elämä. Meillä on mitään muuta mahdollista kuin Jeesuksen kautta. Jeesuksen Aivan. veren kautta. Se on ainoa mahdollisuus. Kiitos, vielä menen tuonne kuitenkin tuonne, ihan tässä lopuksi vielä tuonne roomalaiskirjeeseen, Paavalin kirjeen roomalaisille. Otetaan sieltä luku 8. Ja luku 8 sieltä. Mikä? Anteeksi. Roomalaiskirjeen luku 8. Ja tässä Paavali, tämä on vähän niin kuin retorista, tämmöisiä kysymyksiä siitä, joihin ei enää odota vastauksia kautta. Jos lähdetään siitä jae 31 siitä eteenpäin,
Mä harvoin siitä sitten. Mitä me siis sanomme, jos Jumala on meidän puolellamme, kuka voi meitä vastaan? Mä tiedetään sitten, että kukaan ei varmasti voi meitä vastaan. Kuka voi syyttää Jumalan valittuja? Jumala on se, joka vanhurskaa. Eli Jumala on se, joka antaa. Jumalan kautta me saamme kaikki antaa. Me julistetaan syyttömäksi. Hän on ylimmäinen tuomari. Hänen tuomiostaan ei ole valitusoikeutta. Kuka voi tuomita kadotukseen? Kristus Jeesus on se, joka on kuollut, onpa vielä herätettykin. Ja hän on Jumalan oikealla puolella ja hän myös rukoilee meidän edestä. Meillä on vahva puolustaja siellä. Hän rukoilee meidän puolestamme koko ajan. Samoin kuin Pyhä Henki rukoilee sanomattinen loukkauksen meidän puolesta. Kuka voi meidät erottaa Kristuksen rakkaudesta? Tuskako vai ahdistus? Vai vaino, vai nälkä, vai alastomuus, vai vaara, vai miekka. Ja sitten 38 siitä. Sillä minä olen varma siitä, ettei kuolema, eikä elämä, ei enkeli, ei henkivallat, ei nykyiset, eikä tulevaiset, ei voimat, ei korkeus, ei syvyys, eikä mikään muu lohtu voi meitä erottaa Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassa. Ja niin, ihan semmoista äkkiä tuntuisi, että hyvinkin pienestä asiasta, mutta ihan yksinkertaisesti keskeisestä asiasta ja kaikkein suurimmasta asiasta, armosta me saamme. Meidän isän armosta. Hän lähetti poikansa tekemään sovinnon ihmiskunnan ja Jumalan välillä. Ja se sovinto rakennettiin ristillä. Golgatan ristillä. Ilman sitä sovintoa ei olisi mitään. Me elettäisiin kuin mettän eläimettä. Ei mitään. Kiitos tästä Jumalalle ja Jeesukselle. Amen. Niin, arvoa ja rauhaa minunkin puolesta. Ja nyt sitä ollaan taas niin kuin suomalaisia. Sitä on muutettu Suomen puolelle asumaan Ylitorniolle. Ja kyllä Herra on ollut hyvä. Täytyy sanoa, että on niin kuin ajatellaan niin kuin missä tilanteessa vuosi sitten, kuinka oli vaikeaa, niin kuinka nyt tänä päivänä kaikki on kääntynyt päinvastoin. Vaimokin Paulakin sai vakituisen työpaikan ja minusta tulee kunnon mies. Eikö? Kyllä se oli kunnan mies. Tulee kiinteistöpalveluun, mä lähden töihin tuossa 7. päivä, niin tulee talomies Pikkarainen sitten meikäläisestä. Ja pojat on aloittanut Suomessa nyt koulu ja hyvin on pojillakin mennyt. Ja tietenkin ihmeen oli siltä, poika oli vielä iltapäivä kerran kiltein lapsi. Siinä on niinkö Herra tehnyt paljon ihmettä. Että tämmönen saveamä vain. Tämmönen laulu nousi mieleen tuossa, ei oliko se eilen illalla. Eipä tätä ole tullut varmaan laulettua 10 vuotta. Saveamä vain oli Herra pöydälläsi, käsissäsi Yeah.
silloin herra kaiken uudeksi loi. Uuden astian täytti öljyllänsä, hengen tulta palasi muun. Hänkö pääsee ja annat elämäs hälle ja pääset hänet mestariksi ja ohjaamaan asioita, niin ne menee hyvin. Amen. Kyllä sen on huomannut, jos meillä on itse jotakin asioita, niin ne menee mettä. Ei niistä tule mitään kuin sanomista. Mutta kun jättää Herralle ja luottaa, että Herra, niin kuin justin täällä sanottiinkin, että Sakarikin, että ne on Herran kädessä ja Jannekin sanoi. Kaikki tapahtuu ja vielä uskovan parhaaksi, näinkin Raamattu sanoo. Mutta kaikki on Herran kädessä. Oli se tauti, oli se mikä ongelma hyvänsä, niin Jumala sen tietää. Joo. Ja ohjaa sieltä pois. Mulla oli tuossa apostolin teot katsottuna 27 kotiläksynä, ottakaa se. Mutta tänne ajaisella tuossa pihalla tuli ja nousi niin mieleen tästä toinen aikakirja, luku 29. Hiskian uskonnolliset uudistukset, täällä on laitettu otsikoksi. Niin sitten voisi ottaa toinen aikakirja, luku 29 ja sitten 2. Hän teki sitä, ja tämä on aika nuori, voi ottaa se alusta. Hiskias tuli kuninkaaksi 25 vuoden vanhana, ja hän hallitsi Jerusalemissa 29 vuotta. Hänen äitinsä oli nimeltään Abia, Sakarian tytär. Hän teki sitä, mikä oli oikein Herran silmissä, aivan kuin hänen isänsä Daavid oli tehnyt. Ja täällä sitten ensimmäisenä hallitusvuotena hän ensimmäisessä kuussa hän avasi Herran temppelin ovet ja korjasi ne. Tässä alettiin heti temppeliä laittaa kuntoon ja ovet korjattiin ensimmäisenä. Ja niin se on meidänkin elämässä. Niin kuin siellä Paavali 27 apostolin teossa siellä laivamatkalla. Siellä heitettiin laivasta kaikki vekeä yli laajan, kaikki mikä ylimääräistä oli. Ja niin se meidänkin elämässä pitäisi jättää kaikki pois. Nyt on huomannut, kun muutettu semmoisen pienempään omakotitaloon, niin jätetty kaikki tavarat, ei mahu yksinkertaisesti, niin on jotenkin niin elämä niin helppoa, kun saa vähällä tavaralla tulee toimeen. Kun ei tarvi astioita, kun se ei mitään tarpeellisen vai ihan muutama astia ja vielä kaikki suurin osa vaatteista kaikista on siellä Hietaniemessä meillä, niin jotenkin se mä elämästäkin saa samalla sitten jättää kaikki ne ylimääräiset painolasti pois. Ja synti mikä painaa, niin kuin täälläkin te jatketaan vielä, että otetaan tuosta viiennestä luvusta. Ja hän sanoi heille, kuulkaa minua te leeviläiset, pyhittäytykää nyt ja pyhittäkää Herran isienne Jumalan temppeli ja toimittakaa saastaisuus pois pyhäköstä. Ja siinä hän aletti pyhäkkyä siivoamaan, niin olikohan se 8 päivää. Että siellä kampetta kuskattiin pois temppelistä kaikki saastaisuus. Niin se meilläkin. Nyt on hyvä aika, kun on tämmöinen korona, niin itsekin tehdään vähän semmoista inventaariota ja alkaa kaikki semmoinen laittaa pois, mikä painaa. Jotenkin rumpalia tuossa. Ja lähtisikö tämmöinen, kun on armossani kylli. Tässä on niin tämä oli Salon tekemä laulu. Ilpo Salon tekemä laulu. Että armosta ollaan pelastettuja. Ristin tietä lähdin, vaan sitten kulkemaan.
vain Jeesus kulki ainoana synnittömään. Aamen. Tää rumpali vielä lähde kauas. Otetaan tähän vielä tää kelloihin kattoa. Niin, täällä alettiin tämä temppelin puhistus. Ja se nähdään, kuinka se muuttuu iloksi sitten. Mistähän kohtaa? Me olemme niin paljon merkinyt tähän kohti, että tässähän menisi tunti, jos me ollaan kaikki käymään läpi. Mutta sitten voisi jatkaa tämä sama luku 30 ja jae 22. Ja Hiskia puhutteli ystävällisesti kaikkia leeviläisiä, jotka taitavasti suorittivat tehtävänsä Herran kunniaksi. Ja he söivät 7 päivää juhlauhreja ja uhreisivat yhteisuhreja ja ylistivät Herraa, isiensä Jumalaa. Täällä oli kunnon kemut, lyötiin heti tässä pystö ja alettiin Jumalaa ylistämään. Ja sitten täällä niin monessa paikassa sitten, miettiinkin kautisenkin, missä sitä luki, niin no on tuossa 26 jäi niin. Ja Jerusalemissa oli suuri ilo, sillä Israelin kuninkaan Salomonin Daavidin pojan ajoista asti ei sellaista ole tapahtunut Jerusalemissa. Täällä tuli aina kauhia iloja, suuri ilo ja ylistys. Tuli joka paikassa ja tässä jakeissa ja näissä värssyissä täällä niin monessa kohtaa sanoa, että kuinka tuli aina se ilo. Että ei se ole just sitä naama kurtussa oloa, että kun Herra ilmestyy ja koskettaa, niin se tulee se ilo. Ei sille vain voi mitään, että se on ilo ja se, että ei sitä voi niinku salansa pitää, että kyllä se tulee näkyviin sen ilo. Nyt kun saatiin rumpali, niin nyt tässä innostuttiin. Käännetään ihan. Elämää uutta. Sielusi kaipaa. Tämäkinhän on näitä Jokeryhmän levyttämiä lauluja. Nämä on hyviä, kun näissä lukee, näissä, tai tulee tekstissä ilmi aina tämä Jeesuksen sovitus, ristin työ ja veri. Ne, mitkä on tärkeä, mistä tänä päivänä varmaan seurakunnissa vähiten puhutaan. Joo. Pelastuksen pääasiat. Elämää uutta. Oh,
lyömä soittimeksi jossakin välissä. Mutta se, että ylistetään Herraa ja laitetaan pois kaikki mikä painaa ja synti mikä kietoo, niin tehdään tiliä nyt Herralle, niin nyt on hyvä aika, kun ainakin meillä päin seurakuntakin meni kiinni. Ja on pieni rukousryhmä, mikä meillä on, niin siellä me nyt rukoillaan ja odotetaan Herraa, ettei aina olla näin äänensä niin kuin täällä. Että nyt on ollut sitä hiljaista rukoilua ja yhdessä oloa ja pantu pois se, mikä painaa ja hiastaa matkan tekoa. Olkaa siunattu. Ja kiitos, että sai tulla. Tää lähtee istumaan ennen kuin sitä syttyy. No niin. Jumalan armo ja rauha sinulle. Ja vanhakin jo nuorta, jossakin laulussa sanotaan. Kyllä se on ilo asia, että on pelastettujen joukossa. Ajattelin, kun räntää satoa ennen uskoon tulla Tukholman katuja marssia, kuule rikkinäiset kengät jalassa ja kuule kylmä ja viluja. Oi että, nyt on kuule vaimon vierestä Herraa aamulla ja kiittää Jeesus! Usko vai, nyt pitää alkaa kiittelemään. Niin, sellaista tulta kuule taivaasta tänne seurakuntiin, että syttyy koko Lappi tulee Jumalan kulta. Eikö siellä, mikä se oli se katu siellä New Yorkissa, vai missä se oli? Asunta. Niin, kun siellä palokuntakin tuli, kun tulhan oli tulessa, kun se, missä ne rukoilivat, tai siellä palavia liekkejä ollutkaan ne taivaalliset liekki. Niin. Näin se on. Vaan tuolla kesä, jos Herra suo, niin ajatelkaa, kun että tulee karuukka, päästään tulee näitä lauluja. Halleluja, missä Jeesuksen veren voimaa on. Tänä päivänä voi murheissani monta kertaa tulla. Kiertävänä evankelista on 42 vuotta olen toiminut tässä maassa ja muissakin maissa. Jeesus on pantu kortistoon ja risti on hukassa ja veren laulut on poissa, pallotaan pyhää henkeä ja Jumala on suuri ja näin on. Mitä meille jää käteen, jos me panemme Jeesuksen pois ja kolkataan työn? Ei mitään. Käännynnäisiä me saamme tuolta. Uskotteko, että mä sain tämän pannaan iltakokoustossa pystyyn, mä vähän niin pannaan sillä tavalla, että minä voin sen järjestää. Niin, ja tuota niin, Janne tuossa nuorempana voisi olla ovella ja jakaa tuota jäsenkortteja. Pannaan pingoilta, niin tämä täyttyy heti. Joo, ja jäseniä seurakuntaa. Kepulikonstella, millä saadaan käännynnäisiä, mutta kyllä se on, että veressä voimaa. Kyllä täytyy sanoa, että minä kaipaan niitä hetkiä, kun jo Tukholman kadulla, kun ne tuli miehet ja naiset kertomaan Jeesuksesta, kuulkaa. Ja sitten kun mentiin edes pullakirkkoon, siellä oli ihan veren laulut ja me, että me olimme syntisiä, kuulkaas. Mutta siihen löytyi lääke, kun sen syntisyyteen. Jeesuksen armo tuli osaksi ja veri puhdisti. Niin, jos sinne olisi tullut kuule lauleskelemaan muita lauluja, kuule näitä, Joo, ei ole Jeesusta, niin kuin tänäpänä kuulee näitä valitettavasti paljon semmoisia, että ei tiedä, että mitä sanomaan, se yritetään tuoda hengellistä sanomaan, niin ei meitä olisi kiinnostunut tippaakaan. Me oltaisiin laulettu itse laulun rellumareita tai jotain muuta, mutta se pysäytti, että noilla uskovilla on jotain muuta, mitä maailmassa ei ole. Noin, että onko ne seonneet, vaan onko se totta tuo, että on olemassa Jeesus. Miltäs näyttää? Ikää on tullut lisää, kuule 80 lähettyy, mutta jokka on nuori täällä sisällä, kuule, niin tuli palaa, että kun sais vaan paljon, mahdollisimman paljon sieluja voittaa. Halleluja. Ei sammu sieltä, ei Jumalan tuli, ei sitten millään. Vähän aikaa kotona on, niin toimii. Eikö tässä päästä lähtemään? Meillä oli hyvä siunattu ystävä, jota taas tuolla Keminmaalla.
tuota, meillä 19 oli siellä. Siinä on muutamia overraussa ja näin poispäin. Ja kyllä Jumala siunaa työmme ja ei anneta periksi. Mä sanon sun yhden salaisuuden, sanon sulle, joka on epätoivonut tänä päivänä, että sun suvussa ei ole yhtään uskomista. Kuule, 30 vuotta minäkin oltiin, niin kuin ensimmäinen tuli. Minä rukoilin ja pyysin ja pyysin ja rukoilin ja pyysin ja rukoilin. Ja mä kun tulin uskomaan, että koko suku tulee uskoa tuosta, kun minä lähden. Joo. Minä alkoi pelkää mua vankani Jeesusta. 30 vuotta minä odotin. Sitten mä viime mulle joku vanha uskovainen sanotaan, että kun alatpa kiittelemään jo. Niin. Ala säkin kiittelemään jo siitä, että sun rakkaat tulevat. Eläkä epäile ollenkaan. Vihollinen tuo niitä huonoja ajatuksia, että ei ole mut toivoa. Kuule, Jeesus on Herra. Tuolla on muutama jo kasetteja on mukana ja kirjaston Kemijokkeen. Paloo se auto mukana, kun auto paloo, niin aikamoinen määrä mulle. Eikä vakuutuskaan korvannut eikä mikään, mutta Herra on auttanut, että eteenpäin on päästy. Kaikessa hän auttaa. Kyllä he viimeksi Sodankylässä käytiin, niin pikkusen otti päähän muokin. Otettiin valokuva musta ja 240 oli valokuva. En tahallaan kyllä, ne pieni eläkettä tahallaan, mutta kun vettä satoi ja pimiä oli, Tuomo jäti muurulansa pois kyvistä, niin mä tuolla Tuomaan jo sanan kyllä sitä muurulaan, että katselin liikennemerkkiä ja peltipoliisiä. Ja kun jätin pois, niin ei mennyt kauan, kun kauhean väläys oli. Mikäs salama nyt iso? Oli vaan tuus peltipoliisi, ettei navigaattorikaan varoittanut. Minä otti päähän. Mä en tahallaan tee niistä. Kun kävin poliisilaitoksessa Kemissä, niin siellä sanoi naisvirka, että kyllä minäkin olen saanut. Lohdutti mua. Joo. Kyllä. Eihän se voi mitään. Ei ole varaa tahallisia rikkejä tehdä, mutta koi olla täydellisiä. On hyvä siinä peltipoliisi, kun ajatuksessa monesti tekee jonkun. Kun paljon ajat, niin se niin turtumus tulee siihen nopeutekin jollekin. Että ja ajatusmaailma. Ja sitten täällä kun viimeksi käytiin Palojärven kaupan kanssa, tultiin silloin, niin eikös silloin saanut 150 vai 160? Se oli siinä lentokentän risteyksessä. Siinä on se 100 metriä, kun siinä on 60. Kaupan kanssa puhuttiin mukavia ja yksi, kaksi välähti. Kauhista hänkin muisti tuon, vasta niin muistin minäkin, mutta myöhään. Ei pitäisi jutella pelien kanssa mitään. No. Muistan, kun Veikko, edesmennyt peliemme Veikko Mannin oli kyytissä mulla. Ja 5 vuotta hän oli tässä meidän lauluryhmä. Mulla oli navigaattori sitten ja Veikko, että mitä ihmettä se aina välissä piippaat. Vasta se varoittaa peltipoliisista. No tuo minunkin pitää ostaa. Varoittaa heikoista jäistä. Jumalan sana varoittaa meitä synnistä ja kaikesta eksityksistä ja muista. Mä tiedän, mulle tuli vain muutamia ajatuksia tuolla. Aina kysyin vähän Jumalalta, että mitä tuota. Tässä olette evankelimien venien kautta kuulleet. Sakarin hammasteknikko nyt se on eläkkeellä. Jumala sanoi, että menetpäs koko korjauttaa tämän miehen tyköt tekareita, kun mulla oli vikaa tekareissa. Siitä tuli uskomainen, että Jeesus pelasti. Kiitos. Ei ole sekään reissu turhaa, että hyvät hampaat suuhun tai korjauttaa. Takainen tuli usko. Sai hänen kastaa, kyllä hänen kasteisi. Näin se on. Valtavaa. Täältä Jumalan sanasta. Näitä mä en yleensä tarvii, mutta panenpa on viisaamman näköä. Niinhän se on. Matteuksen evankeliumista. Muutamia semmoisia ajatuksia tuli vaan tässä, kun me edetään tämmöistä aikaa, että tämä on korona ja nämä nyt on, mutta se, että edetään näitä aikoja, että Jeesuksen askeleet kuuluvat jo, että meidän pitäisi valvoa ja valvoa enemmän.
Sieltä 24. luku Matteuksesta. Ja mä otan tuosta 4. jakeesta ja 5. jakeesta vaan. Jeesus vastasi, varokaa, ettei kukaan teitä harhauta. Tämä käännös on mulle tuolta Uudessa Saarivaaran käännös. Varokaa, ettei kukaan teitä harhauta. Elikkä eksytä. Seuraava jäi kuuluu seuraavalla tavalla, jäi 5. Moniaan esiintyvä minun nimessäni sanoen, minä olen Kristus, ja he eksyttävät monia. Ajatelkaa tästä, niin kuin veljet täällä toi, Tuomo ja Sakarikin, että se Jeesus-nimi ja risti ja Jeesuksen veri. Hän tulee valkeuden enkelinä, sanotaan näin tämä meidän vastustajamme. Että nyt on taas oltava tarkkana, mitä me tuomme täällä seurakunnassa esille ja mitä minun sydämessä on. Ja valvonko minä siellä ristin juurella? Varjonko? Ja minä olen velvollinen myöskin, niin kuin Jannekin on, hän on teidän paimenenne. Ja se selvi sisarit ja velit, me olemme vastuussa toinen toisistamme myöskin. Tuo Tuomollekin se Tervolla ämpäri päätti, kyllä mä oon vähän vastuussa siitä ja Sakarittakin, että jos se lähtee harhailemaan, niin minun pitää ottaa niskasta kiinni, että hei, eipä lähdetä sivuraiteille. Elikkä tämä varjelumme siinä uskossa Jeesuksen Kristuksen. Kun monta tulee Jeesuksen nimessä. Jopa Jeesuksen nimessä tulee monta, niin kuin Jeesus sanoi, että monta tulee minun nimessä, eksyttää jopa valitut. Lopun aikana hän ei tule kirjuvalla jalopeuralla, vaan tulee valkeuden enkelinä. Hän hyväksyy Jeesus nimen vastapuoli, mutta ei risti. Eikä Jeesuksen verenvoimaa. Siinä on meidän turvapaikkamme. Halleluja. Amen. Ja sitten me mennään eteenpäin vielä tässä näissä asioissa. Minä haluan käydä vähän läpi teidän kanssa. Mennään Luukkaan evankeliumiin lukuun 21. Minulla on raamattu otsikko lopun ajan merkkejä. Jotkut kysyvät Jeesukselta, opettaja, milloin tämä tapahtuu? Mikä on oleva merkki sen tulosta? Hän sanoi heille, varokaa, ettei teitä eksytetä. Minun nimessäni tulee monia, jotka sanovat, minä se olen ja aika on tullut. Älkää lähtekö heidän mukaansa. Kun kuulette sodista ja kapinoista, älkää peljätkö. Niiden täytyy ensin tapahtua, mutta loppu ei tule vielä silloin. Hän jatkoi. Kansa nousee kansaa vastaan. Valtakunta valtakuntaa vastaan. Suuria maanjäristyksiä, selkää monin paikoin nälänhätää ja kulkutauteja. Taivaalla on oleva pelottavia näkyjä ja suuria ennemerkkejä. Ennen tätä kaikkea teidän kimppuunne käydään ja teitä vainotaan. Teidät vedetään synagogiin, heitetään vankiloihin sekä viedään kuningasten ja maanherrojen eteen. Minun nimeni tähän. Näin te saatte tilaisuuden todistamiseen. Pankaa siis mieleenne, ettette etukäteen huolehti, miten puolustatte itseänne. Minä annan teille viisauden puhua niin, että viholliset eivät kykene vastustamaan teitä ja kiistämään sanojanne. Omat vanhemmatkin veljet, sukulaiset, ystävät kavaltavat teitä. Muutamme teistä surmataan. Te joudutte kaikkien vihattavaksi minun nimeni tähden. Mutta ei hiuskarvakaan teidän päästänne mene hukkaan. Kestävyydellä te voitatte omaksenne elämän.
Tähän näistä lopuun ajoista, niin kuin Jeesus varoittaa tässäkin, että niin monta tulee minun nimessäni. Niin. Siksi on vanhemmisto seurakunnissa ja vanhemmisto ja saarna, ja että he hengen miehinä ja vastuussa seurakunnasta, jonka Kristus on verellänsä lunastanut, seulovat, että ei tänne tule kaikenlaiset viestintuojat, jotka sanovat, että joo, minä olen Jeesuksen lähetti. Ja on risti hukassa ja sanoma, tänäpänä tulee raatelevia susia, jotka raatelevat laumaa. Ja heikot lampaat kuule syövät kaikenlaista vääränlaista ruokaa ja tulevat sairaiksi. Siinä on oltava tarkka, koska tämä yrittää tämän sielujemme vihollisen tuhota. Aina ne korit, seurakunnat, jotka palavat Kristukselle. Ei niitä nukkuvia, ne antaa olla rauhassa, kuosatkaa vaan rauhassa. Mutta me, jotka haluamme palvella Kristusta ja kertoa tästä ihanasta pelastuksesta ja Jeesuksesta, niin hän vihaa meitä. Mutta me olemme vahvoja seurakuntana Kristuksen kanssa. Hän on voittanut. Ja siksi me olemme, että meidän kannalle paljon sitä vihollista edes puhua täällä seurakunnassa, kun puhutaan Jeesuksesta. Huomioimme vaan, mutta ei kovin paljon hänen tekojaan. Koska me olemme voittajan puolella. Ei niinkö Suomen jääkiekkojoukku, että ne on vähän aina niinkö tappion puolella. Tämän verran tästä, mutta sitten minä menen yhteen toiseen juttuun vielä täällä. Teidän kanssanne. Mennään, hypätäänpä Timoteuksen, toinen Timoteus-kirja. Ja sieltä luku 3. Minun raamattoni otsikko on tässä viimeiset vaikeat ajat. Tiedä, että viimeisenä päivinä on tulevan vaikeita aikoja. Ihmiset ovat silloin itse rakkaita, rahan ahneita, kerskujia, ylpeitä, herjaajia, vanhemmilleen tottelemattomia, kiittämättömiä, epähurskaita. Rakkaudettomia, epäsopuisia, panettelijoita, hillittömiä, raakoja, hyvän vihollisia. Pettureita, väkivaltaisia, pöykkeitä, hekumaa enemmän kuin Jumalaa rakasta. Heissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen poiman. Karta sellaista. Tässä on varoitusta meille tämän lopun ajan, minkälaisia ihmiset ovat. Kaikki lasketaan itse rakkaita, sitähän ei me olla, uskomme muista. Me olemme nöyriä Jumalan lapsia. Mutta se, että he ovat itse rakkaita, rahan ahneita. Tänä päivänä mitataan kaikkeen rahassa. Voi tätä kauhistusta, mikä on menoilla Suomenkin valtiolla. Kyllä tarvii tämä valtio, kuulkaa rukousta nyt paljon tämä eduskunta. Minkälaiset miljardit, rahan miljardin virrat tuolla on jo veikä taakat Suomen kansan päälle. Nämä kasaavat nytten tuolla nämä päättäjät. Tämä kansa nääntyy näiden taakkojen alle vielä. Tulee päivä, jolloin todella tämä kansa joutuu nöyrtymään vielä Herran edessä. Meidän rukous ja taistelu, meidän tulee taistella kaikkia. Nämä on pimeyden tekoja kaikki. Tämä rahan ahne on ihminen minulle, mutta ei toisille. Se ei meillä saa olla. Vaan veljesi ja sisarisi on puuttaisi, niin anna sinä. Eikö näin? Antakaa, niin teille annetaan. Tiedätkö muuten, että se pätee? Amen. Mä ihmettelen vaan, kun mun kova kalamies on. Täällä ennenkin tainnut sanoa siitä. Niin. Joo, mutta kyllä se raha tulee pätee, että tämä annetta on liikaa rahaa. Joo, no jutellaan sitä vähän myöhemmin. Sitten. Kyllä Jumala tahtoo siunata, että se, että jos se tulee numero ykköseksi, se raha, että se on minulle tärkeää, että se on niin kuin Jumala, niin kuin Sakari sanoi täällä, että tehdään Jumala jostain muusta autosta tai hevosesta. Vaan se, että Jeesus on Herra. Amen. Niin antaminen.
Antakaa, niin teille annetaan. Mä en ole tuossa kesän taas vielä uistia tuolla selkeä laitakari ympärillä siellä Kemi-edustalla. Mitä enemmän mä saan meni ja mitä, niin mitä enemmän mä annan pois niitä, niin sitä enemmän mä saan. Mä oon ihmetellyt ihan, että tähän ihmeellistä, kun mä vejän vileksinä nätisti ja naapureille vie siinä kuule ja saisiko laahven vilettä ja vähän uskovillekin joskus. Niin. Yli 700 ahventa tänäkin ja isoja ahventa. Aina ja pilikillä ja tuolla. Mä oon huomannut, että kun mä itsellä niitä paljon pieni. Herra siunaa. Se on sitä viides evankeliumi, kuulkaa. Antakaa nyt teille annetta. Niin. Mitä enemmän pihistä, sitä köyhempi olet. Niin. Halleluja. Siksi sinä vielä tätä ilon sanomaa. Sanomaa Jeesuksesta. Siinä on se voittava voima. Itse rakas ihminen vaan haluaa itse kaikkea. Synti on hänessä ja sehän on meistä viettävä pois kaukana, eikö näin? Ei me mitata rahassa näitä, vaan se on kaikki mitattu jo Golgatalla Jeesuksen veressä. Puuttuiko teiltä mitään, Jeesus sanoi, kun minä lähetin teidät? Tänä päivänä ikävissä monesti kuulee tuolla, kuulkaa kentällä, kun kierrän, että se kun evankelista tuli, niin se sanoi, että hänet erikoistaksat ja erikoismaksut ja vielä kolehti ja sun muut kaikki. Voi hyvä näin. Minä järkytyin veljelle vuosikymmen sitten, sanoi, että lähdetäänpä sinne sille, että tulee kadunmiehiä kokoukseen. Pelastusarmeija. Elä, kuule, kuvittele, ei ne maksa mitään. Mitataanko me sielutkin rahassa? Minkälaisia uskovia me olemme? Kaikki mitataan niin kuin maailman mittaa. Me on kymmeniä reissua tässä kuule evankelien kentällä, niin ei ole ollut rahaa lähteä, niin he sanoivat, että mene. Hän on pitänyt huolen. Taimaaseenkin piti lähteä, niin ei ollut matkalippua, niin uskomaton mies kävelee sisälle kuule ovesta ja tuo 1000 euroa. Kun asia on Jumalasta, se menee eteenpäin. Seurakunnat itkevät tänä päivänä köyhyyttä, siis maallisesti ja hengellisesti. Kun pidetään itsellä, en mä teitä tarkoita. Mä oon täällä niin paljon käännettämään, että täällä on elämä ollut ja mä, mutta sitä ei voi sanoa kaikista. Hän on rikas antaja Jeesuksen. Just sen verran, kun me tarvitaan kaikessa. Etsikää ensin Jumalan valtakunta ja hänen vanhurskautta, niin kaikki muukin sinä ohessa annetaan. Eikö näin? Juuri näin. Niin. Mullekin kun soittaa sovii kokouksia, on monesti eri puolille Suomea ja eri maihinkin. Ja lauluryhmä. Kuinkas kallis sä olet, Kemijokke, ja kuinka kallis se sun porukkas on? No, että kuule kokiaan tätä hyvät kahvit ja teet, niin eiköhän sitten vähän naftaa tankkiin. Niin eiköhän sitten, ei aleta puhua sitä rahasta ensin, vaan puhutaan sieluista. Halleluja. Kyllä se näin on, ystävästä. Ei Jumala jätä meitä kerjuulle. 40 vuotta hän ruokki kuule kansansa erämaassa. Eikö se ole sanassa jo sanottu, että hän pitää omistansa huolta? Minun lapseni eivät kerjuulle joudu, vaan missä jossain kohtaa se on Raamatussa. Niin. Ja se vielä vähemmänä tulee minulle koskaan, sisarini ja veljeni, sanomatta, että minä olen armon kerjäläinen. Jumalan lapset eivät ole kerjäläisiä. Se on lahja Jumalalta, armo. Jeesuksen veri on maksanut hinnan jo. Ei meidän tarvitse kerjätä. Lapset eivät kerjää. Heitä ruokitaan. Hengen voimaa tarvitaan. Tänä päivänä pyydämmekö, että Herra täynnä hengelläsi. Tiedätkö mitä? Jumala henki, kun tuli minun vuonna 78 asumaan, se oli liikkeelle paneva voima. Jannenkin se heitti perheen kanssa tuolla
Espanjaa. Jakelis mun kirjojakin sieltä. Kyllä näin. Joo. 42 vuotta ei ole minun tarvinnut, että voiko mun pitää lähteä taas johonkin ja mennä kadulle laulamaan tai puhumaan. Ei vaan. Jumalan henki kirkastaa Kristusta, halleluja, ja antaa voiman tähän. Muistako edesmennyt veljeni Veikko Manninen, kulta. Hän oli niin sairas mies, että me taluttelimme, hän ei jaksanut kävellä enää, kun ei saanut happea. Mä sanoinkin ruotsia koulutin, että mä panen lentokoneen takaisin Suomeen sairaan. Ja minä en lähde mihinkään. Mä en kaveritten petturi ole. Mutta kun hän astui kuule tälle paikalle, hän oli kuin nuoret pojat. Se oli taivaallinen. Voimakaapeli kytkettiin hänen olemukseen. Minkä tähden? Koska Jeesus oli hänessä ja hänen kanssaan. Pyhä henki antoi hänelle voiman siihen. Hän antaa voiman meille tähän tehtävään. Seurakuntana voittaa tämä kylä, tämä pieni Kemijärven kaupunki. Anokaa suuria Herralta. Aloitetaan ensimmäistä sielusta. Se naapuri siitä, taikka sukulainen. No minä poikkesin vähän sivuraiteelle. Kerskujia, ylpeitä, herjaajia, vanhemmille tottelemattomia, kiittämättömiä, rakkaudettomia. Tämä sana rakkaudeton. Janne, mä oon tuntenut vuosikymmenen, sillä kun sä uskoon tulit. Kävitte sillä Kangasniemelläkin. Meillä on veljellinen rakkaus. Hänen perheensä kanssa. Mahtava kalhan mies mulle. Ahvenet tuolta kuule isokkalat. Herra siunakkoot, se on veljeni. Näin se on, jos ei meillä ole rakkautta kuulkaan. Mitä meidän pitää silloin tekemään, jos meillä ei rakkautta ole? Anna pikkukännyt ristiin. Herra, anna minulle rakkautta. Anna minulle rakkautta. Sitä rakkautta, joka tulee sinulta, Jeesus. Että minä voisin rakastaa sisariani ja veljeni. Ja tätä maailmaa. Näitä hukkuvia sieluja. Rakkaus voittaa vihan. Semmoinen laulukin, rakkaus voittaa vihan aikanaan. Vähän laulussa se laulettiin. Rakkaus voittaa vihaa. Se on rakkautta, että me huomioimme toinen toisen. Täälläkin oli niin lämmin henki, kun tuli, että vaikka nyt ei saa niin halaillakaan. Mä kun olen näin vanhaksi käynyt, niin ne sisarikkaan enää mua niin paljon tuu hallaa kuin nuoret. Silloinhan niitä oli roikku kaulassa vielä. Oikein semmoinen sisarella on veljet rakkaudella. Ei siinä mitään pahaa tarvi olla. Mutta se on, ja veljetkin kuule, niin kyllä mä sanon, että se on semmoista aitoa jumalalaisten rakkautta. Niin, se on sitä aitoa jumalalaisten rakkautta. Sen kokee ja sen aisti. Moniin seurakuntiin, missä minäkin olen kymmenien vuosien aikana käynyt, niin on muutamia semmoisia, että ne voi sanoa niin kuin Niilo Ylivainio aikanaan sanoa, kun se on Imatran helluntaiseurakunnan pastorina. Niin oli sanonut sitten yksi joku uskonveli, että hän tulee pitää kokousta sinne Imatralle. Niilo oli tuumannut, että kuule, otahan luistimet mukaan, että meidän seurakunta on niin jäässä. Mikä sulattaa roudan? Halleluja. Kristuksen rakkaus. Kristuksen rakkaus. Halleluja. Maailmassa ei ole rakkautta, vaan himo. Se ei ole sitä rakkautta, mikä on puhdasta ja aitoa, joka Kristukselta tulee. Halleluja. Sitä tämä seurakunta. Seurakunta on lämmin ja rakkautta, kun ne kadunmien muista sanoi itsekin Tukholmassa, kun tuli kuule sinne ryysyseen tukot, meitä tuli 450 ukkoa sinne
pulla kirkkoonkin kuule, niin ne otti ne meitä vastaan kuule, omia lapsia, kadonneita lampaita kuule siellä ja syöttivät ja juottivat. Nyt kun minäkin uskon sain armosta tulla kuule, niin siellä ne vanhat mummut ja vaarit ja kuule tulivat omia poikia halailemaan kuule ja sinne kristilliseen kotiin kantavat kinkut ja kuule ruuat ja vaatteita meille ja kaikki tämän teot. On se, jos joku tulee kuule seurakuntaan tuolta kadulta tai to... Kaari tuokin, on. Hän aistii heti, että onko hän niin kuin tervetullut. Lämpö ja rakkaus. Kadulla ei ole. Lähimmäisen rakkaus oli näin karkeasti sanottuna, kun mä asun Tukholman kadulla asuin vuosia. Lähimmäisen rakkaus oli myrkki silmien väliin ja rahat pois. Se oli maailman rakkautta. Siellä ei tunnettu mitään sen kummempaa. Mutta voi meiltä, jos meiltä puuttuu tämä. Köyhiä olemme me, uskovaiset. No niin. Tässä on pitkä lista. Ja sitten mennään tuohon viiteen jakeeseen. Sitä mä haluan pikkusen siteerata. Heissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman. Harta sellaisia. Jumalisuuden ulkokuori. Rauha, rauha, rauha. He kieltävät sen voiman. Sana rististä on hullutusta niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. He kieltävät ristin. Oi, Jumala, me uskotaan ja näin poispäin, ollaan hyviä ihmisiä näin. Kieltävät sen voiman. Risti. Kieltävät tämän. Jumalisuuden ulkokuori. Sehän ei ole meissä, vaan meissä asuu Jumalan pyhä henki, joka kirkastaa meidän aina Kristuksen, Jeesuksen. Meidän puolustajamme. Ei meidän syyttäjämme, vaan meidän puolustajamme, jota ei meidän tarvitse palvoa, vaan hän puolustaa meitä syyttäjä edessä. Jeesus lähetti pyhän hengen sitä varten. Hän puolustaa ja opettaa ja ohjaa meitä. Ja hänen sanansa. Halleluja. Meillä on aseet. Ei jumalisuuden ulkokuori. Uskonnollisuus ei auta, vaan on oltava Kristuksessa, Jeesuksessa. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Ystävät rakkaat. Tuosta viides luku roomalaiskirjasta. Tähän käyn päättelemään. Siitä alusta heti. Koska me siis olemme uskosta vanhurskautettuja, olkoon meidän rauha Jumalan kanssa Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Hänen kautta me olemme uskossa saaneet pääsyn tähän armoon, jossa nyt olemme ja kerskaamme Jumalan kirkkauden toivosta. Halleluja. Hänen kauttaan olemme uskossa saaneet. Pääsen tähän armoon, jossa nyt olemme ja kerskaamme Jumalan kirkkauden toivosta. Meillä on rauha, halleluja. Eikö ole valtavaa tietää se, että hän on vanhurskauttanut meidät ja antanut meille rauhan sydämeen. Ja me kerskaamme Kristuksesta. Halleluja. Ystävät rakkaat, sedaat ja veli. Sota on Jeesuksen. Ja me olemme voittajan puolella. Hän on meidän pelastajamme, hän on meidän parantajamme, hän on meidän kuninkaamme. Halleluja. Siksi on ihanaa. Taistelu on voitettu. Ja tiedättekö, rukous, kun se tulee sydämestä. Ja Tuomo, niin kuin tässä siteeraan Tuomo, kuinka vaikeita heillä oli vuosi sitten, niin ajatelkaa kuule,
Mies on saanut kunnon virran, Niin. Niin, ja vaimo pääsi Suomeen töihin ja kuule, ja pääsivät pois sitä Ruotsista. Pojat on parhaita oppilaita koulussa. Kyllä me rukoiltiin, kuinka heillekin oli vaikeaa. Rukous voi paljon, kun se on hartas. Ja nyt kun te olette Kristuksessa, niin te olette vahvoja ja rukoilkaa, jos Herra suo ensi kesän ja tämä muutenkin, että olemme jokainen hänen todistajia, Kristuksen todistajia. Ja rukoilla, että penkit tyhjät täyttyy. Eikö näin? Ilmavirta käy näin päin, ovi käy näin päin, eikä lähetä ove paukkuen pois seurakunnasta. Joo, mun ottaa päähän, tuo Janne on tuommoinen, minä lähden tästä seurakunnasta. Ja tuo sisar on semmoinen, minä en kästä sitä ollenkaan. Kyllä perheessä pikkusen joskus näin otetaan nahistella ja niin, ei sitä sillä tavalla, että lähdetään perheestä pois, vaan pyydetään. Se yksi sana on hukassa uskovissa, joskus on multakin, mä silti. Se pieni sana, anteeksi. Jos et sinä anna anteeksi, sanon Raamattu, niin Jumalakaan anna anteeksi. Eikö ole näin? Meidän tehtävä on antaa anteeksi toinen toisillemme. Jatkaa matkaa yhdessä, käsi kädessä ja voittosaatossa kulkea. Kiittäen Herraa ja täytä nyt toi pyhä henki taivaan. Lauletaan vaan, eikö näin. Täytä minut. Hän on minuakin täyttänyt 42 vuotta. Täytin viime kuussa. On siitä aikaa, kun sieltä Tukholman katuojasta Herra mut kalasti. Ja olen kuninkaallinen tänään. Minun kuninkaani elää. Painetaanpa päämme loppurukoukseen. Ne tuolta sen verran vielä sanottu, että joka haluaa. Nämä edullisia tuotteita, ne antaa vaikka joululahjaksi. Joo, minä olen kuule monta vuotta rukoillut tätä uskontoa niin paljon, että mulla on nyt ollut sielu. No kuule, alappas mennä kiittelemään jo pikkuhiljaa. Joo, joo, käänne kiitos kanavalle se, kato se. Niin, nyt ruikutukset pois ja nyt taitaan kiittelemään. Joo, mitä he tuo Janne tykkäisi, jos me jatkuvasti sitä Osta mulle mopo, Janne. Nyt mä sanoisin Janne, että kiitos Janne, että sä ostat mopo. Lähetä ostamaan heti. Jumalakin ottaa joskus meitä kiitostakaan jatkuvasti inumista ja kinumista. Onhan hän sen verran arvokas Jumala, kuningas ja kuningas, meidän Herramme, että kiitos Herra Jeesus, että sinä täytät tämän salin syntisistä, joka tulee pelastumaan. Vaikka minun naapurini pelastuu ja ole ystävä hänelle ja anna joskus vaikka käske munkki kahville tai jotain muuta vastaavaa. Kysy viisautta Herralta. Painetaan päämenen rukouksessa. Onko täällä joku jo ystävä, kun mä kaikki tätä tunnen, että ollaanko me kaikki, jos ei ole joku teistä ole elävässä uskossa, niin kuule nyt on mahdollisuus sitten tulla uskoon. Onko joku, joka haluaa saada synnit anteeksi tänään Jeesukselta? Niin kohotappa käsi ylös oikein taivaan korkeuteen. Siellä oli rohkea mies, joka näytti käteensä ja no, Herra merkkaa teidän käteen. No, se on merkki taivaassa. Onko vielä joku näiden lisäksi, että Herra puhdista verelläsi minutkin? Halleluja. Jeesus tietää meidän sydämen. No, kiitos rakas taivaallinen Isä kaikesta tästä armosta ja rakkaudesta. Ja kiitos Jeesus veresi voimasta ja kiitos sinulle, ystävä, joka on käynyt Jeesuksen puoleen. Ja niin minä julistan sinulle kaikki sun syntisi anteeksi annetuksi. Tulehan sitä matkalla pölyjä vaatteisiin, mutta Jeesuksen veri puhdistaa. Kiitos, että kaikki synnit annetaan anteeksi. Ja Herra, siunaa tätä Kemijärveä. Siunaa, Herra, siunaamalla, että sieluja pelattuu. Laita synnin tunto tähän kaupunkiin. Kaupungin johtajasta alaspäin, heikä. Herra, kiitos siunaanne tätä kaupunkia ja koululaisia tuolla, että siellä saisi Herra sinun sanasi kirkkaana kaikua tuolla koulumaailmassa vielä. Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, että sun armossa on meille kylliksi. Jää siunaamaan sun rakkaitasi tässä seurakunnassa ja toisessakin seurakunnassa, jossa sinun nimessä työtäsi Jeesus tehdä. Jeesuksen nimessä siunaa Janne ja hänen perhekuntaa ja kiitos siitä, että olet miehen tänne lähettänyt ja siunaa vanhemmiston veljettä,
On viisaita päätöksiä, he tekevät oikeita päätöksiä. Sinun valtakuntasi parhaaksi, lauman parhaaksi. Jää siunaamaan mitä armossasi, rakkaus. Varjele kaikilta eksytyksen tuulilta, joita tässä on liikkeellä täällä kaikkialla, mutta sinun ristin veresi turviimme kätkeytymme. Jeesuksen nimessä olkaa siunattu. Aamen. Ja lohisopasta ruodot pois. Tiedätkö muuten, niin ei se lohisoppa niin hyvä kuin lahvesoppa. Vai että kun vaimo keitti tuossa lahvesoppa ja veteli ehdokin tuli vaimonsa kanssa. Siinä on jotain, ahven on kalliimpi kala kuin klo. Mutta siunasta teille kaikessa. Oli ihan mahtava taas käydä. Mä kävin täällä joskus. Kari oli silloin paimenena. Kuka teistä muistaa Pölösen? Kari. Oliko teillä ketään tähän seurakunnan siihen aikaan? 80-luvulla joskus. Karihan täällä oli silloin paimenena. Kyllähän joku teistä vanhemmista varmaan muistaa. Eikö se ole Pölönen vaan Pölänen? Pölönen. Artohan se olikin Kari. Anteeksi, Arto. Arto aikana mä kävin täällä. Eka kertaa, ja sitä on vuosikymmeniä aikaa. Missä päin Arto nykyisin on? Kangasalo. Sanotaan terveisiä jokeista. Siitä on vuosikymmeniä aikaa. Siunasta teille kaikille ja muistakaa, että tämä Lappi syttyy Jumalan tulessa. Tarkoitus, että kun me lähdetään valottaa Jeesuksen kanssa tätä Lappia. Tämä on mun sydämeni. Sillä mä tulin. Mä sanoin tuossa, olin tuolla soutelemassa herran, että korjaa mut pois täältä ja mä lähden kotiin. Tulee kotiin, että en minä täällä jaksa täällä tapahtumaan. Niin mä vaan että ei ole aika vielä tullut. Että mä uskon, että minkä Jumala on luvannut, niin se tulee. Että tänne Lappiin piti tulla takaisin kyllä, mutta kärsimään toinen toisiamme ja näin poispäin. Siinä sitä kärsimystä monta kertaa on kuule. Ollaan aika semmosia erilaisia kaikki. Ei kaikki ole tommosia kuin tuo Tervolan ämpärinpäin ja mies. Kato, kun se on naapurin kunnassa tuolla. Keminmaalaiset on Keminmaalta syntyä Itäkoskelta. Nää Tervolan raja oli aivan vähän lähellä siinä. Ne oli ämpärinpäin, tänne on vieläkin ollut Tervolan. Kato, kun oli kylätappeluta, ne on niin paljon viisaampi, ne pani sinkkiä ämpärin päähän, että kiviä tapoi niin kuin Lappi ämpärin. No niin, herra teidän kanssa. Onko loppunaan vai? Kiitoksia Jokke hyvästä sanasta ja kiitoksia veljen todistuksesta ja laulusta Tuomo erityisesti. Laulattaisiko me Tuomo vielä se uudestaan se on vereissä yhdessä. Se on niin hieno laulu. Mä unohdin tuossa alussa niin hetki. Raimo Ilmari Korhonen on nukkunut pois 13.10. Kemijärvellä, niin pidetään pieni hiljainen hetki hänen muistukseen. Raimo Korhonen. Joo, itse en kuuntelut häntä, mutta seurakunnan jäsen eikö? Kyllä. Joo, pidetään hetken hiljainen hetki. Kiitos Jeesus, että sinä olet siunannut veliä ja ottanut hänet sinun luoksesi ja me saamme luottaa siihen, Herra, että hän on sinun hyvässä hoivassa, Herra. Kiitos iänkaikkisuudesta ja kiitos sitä jälleennäkemisen toivosta, Herra. Kiitos tämän omaisille lohdutuksen, Herra. Ja kiitos, Herra, että sinä olet heidän kanssaan ja sinä olet meidän kanssamme, Herra. Saamme luottaa kaikki sinulle Jeesuksen nimessä. Amen. Otetaanko se laulu? Tämä ei enää auta. Elämä on. Juu. Kasa. No niin, antakaa. Palataan. Tää siirryt. Nyt tämä. Elämä uutta. Sielu se kaivu. Mikä sinun puolet? Yhteistuumet, yhteispoikka.
Tämä on mitään, että se on ollut.